Eero Pekkonen, sun tonttis Myrskyluodon majassa on vastata musiikista. Kerro vähän, mitä sä teet? No mä teen työhuoneella, niin kuin teen taustoja, tietokoneella lähes kaikki, paitsi haitari. Haitari on oikea soitin. Teen niin kuin Matti Purtisen sävellysten pohjalta sovitukset näihin. No, miten se tapahtuu? Se ei varmaankaan mene niin, että otetaan biisi ja se vedetään alusta loppuun ja sitten otetaan seuraava biisi ja vedetään alusta loppuun. Se pitää jollakin tavalla sovittaa ja mukauttaa siihen käsikirjoitukseen ja tehdä tiivistä yhteistyötä ohjaajan kanssa. Millaista se teidän yhteistyö on? Joo, no ohjaajan kanssa ei kovin paljon. Olemme puhuttu tietenkin, harjoiteltiin siten, että niin kuin nytkin, että mä soitan livenä harjoituksissa ja sitten mä teen muistiinpanoja suunnilleen, että miten kauan esimerkiksi kostauksen taustalla. Jopa niinkin tarkasti välillä, että montako tahtia. Tahtia. Ja sitten kun on, no tämä menee nyt sillä tavalla, että mä harjoituksessa olen tuon flyykelin kanssa ja sitten harjoituksista menen. Mä työskentelen öisin, niin sitten mä aina yritän tehdä, mutta en mä pysy sillä tavalla ihan mukana, että mulla olisi seuraavana päivänä se päivän harjoituksen musiikillinen osuus valmiina, mutta sillä tavalla se menee. Kuuluuko sun tontille kyllä myöskin tämä niin sanottu kapellimestarin tehtävä, eli laulattaa sitten laulut ja niin edelleen? Joo, kyllä. Kyllä on laulettu, mutta en mä siinä ole kovin tarkka, että jokainen saa laulaa suunnilleen kuin niin kuin luontaista on. Niin. No Annin kanssa puhuttiin, että siinä on kumminkin iso porukka, niin asettaako se sitten jotakin haasteita? Ei nyt kumminkaan voi päästä ihan kaikkein vissiinkään sormiensa läpi. Ei voi tietenkään, mutta iso porukka on toisaalta jopa hyvä, että silloin kun no on vähän eritasoisia laulajia, niin monesti sitten nämä hyvät laulajat, joilla on valmiudet, niin ne sitten tavallaan opettaa niitä, jotka ei ole niin varmoja laulajia. Että kyllä se niin kun, ei siinä ole oikeastaan ongelmaa siinä, että on iso porukka. Tässä on loppu vielä yksi semmoinen juttu. Osa katsojista tunnistaa sinut hyvinkin tarkkaan. Sitten osa on varmaan semmoinen, että miettii, että mistä tuo kaveri on tuttu. Sulla on musiikkitausta. Kerro vähän, minkälainen musiikkitausta sulla on. No, mulla on rock-tausta. Eli mä olin vuonna 76, mä tulin Tampereelle Juankoskelta Juisen mukana tai Juisen perässä. Ja siitä lähtien mä oon sitten ollut kaikissa rock-kokoonpanoissakin. Mutta vuonna 1992, se oli ihan, mä muistan aika tarkkaan, niin silloin mä sitten lopetin sen niin kuin varsinaisen keikka. Oli kyllä mä vieläkin joskus tein, mutta sieltä mä oon. Rock-tausta mulla on. Työllistää tämä teatterityö nimenomaan sitten tällä hetkellä eniten vai onko jotakin muutakin? Kyllä se on eniten oikeastaan teatteri. Kyllä nämä eri teatterit. Kiitoksia haastattelusta ja ei muuta kuin tsemppiä sullekin tähän produktioon. Kiitoksia.